Hei, käytkö läpi rankkoja aikoja? Tässä hetkessä voi usein tuntua siltä, että tätä on kestänyt jo ikuisuuden, tai että loppua ei näy. Mitä jos tämän meditaation ajaksi antaisit itsesi päästää irti mihinkään pyrkimisestä, parantumisesta tai asioiden ratkomisesta, ja vain olla ja hengittää. Sallia tämän elämäntilanteen sellaisena kuin se on. Rauhallinen hengittäminen voi auttaa rauhoittamaan hermostoasi, joka saattaa käydä yli kierroksilla vaikeina aikoina. Jos sinulla on tunne, ettet saa tuntea sitä mitä tunnet, tai että sinun pitäisi nopeasti päästä pois näistä hankalista tunteista, nyt pyydän sinua vain olemaan ja hengittämään. Ehkä helpottavaa on se, että hetken aikaa ei yritetä ratkaista mitään, vaan ollaan vain tämän kaiken kanssa, kaikkien tunteiden kanssa. Sinussa on valtavasti voimaa ja potentiaalia hyvään, ja sinun aikasi loistaa tulee kyllä, jos sinusta tuntuu, että tällä hetkellä et pysty siihen. Ohjaan sinut nyt pienen hengitysharjoituksen pariin, joka voi rauhoittaa mieltäsi ja kehoasi. Aseta itsesi mukavaan asentoon, joko istuen tai maaten. Aseta toinen kätesi sydämelle ja toinen vatsalle. Hengitä sisään syvään, syvemmälle kuin olet tänään vielä hengittänyt. Ja sitten puhalla ulos hitaasti huulten välistä. Ja palaa takaisin normaaliin hengitykseen. Seuraavaksi hengitetään yhdessä, sisään laskien 4 ja ulos laskien 6. Jos paikallaan oleminen tuntuu vaikealta, voit halutessasi kevyesti taputtaa rintakehää hengityksen tahdissa. Pyri hengittämään niin, että vatsan päällä oleva käsi liikkuu hengityksen tahdissa. Ja sitten aloitetaan. Puhalla ulos ja sisään 2, 3, 4, tauko, ulos 2, 3, 4, 5, 6, tauko, sisään 2, 3, 4, tauko, ulos 2, 3, 4, 5, 6, tauko, sisään 2, 3, 4, tauko, ulos 2, 3, 4, 5, 6, tauko. Hyvä. Sitten voit palata takaisin normaaliin hengitysrytmiisi, joka tuntuu sinulle tällä hetkellä luonnolliselta. Hienoa. Todennäköisesti olosi on jo hieman rauhallisempi. Jos huomaat ajatustesi harhailevan, se on täysin luonnollista. Tuo vain huomiosi lempeästi takaisin siihen, miltä hengitys tuntuu vatsan päällä olevan kätesi alla. Hengitetään vielä kerran yhdessä rytmissä. Puhalla ulos ja sisään 2, 3, 4, tauko, ulos 2, 3, 4, 5, 6, tauko, sisään 2, 3, 4, tauko, ulos 2, 3, 4,
5, 6, tauko, sisään, 2, 3, 4, tauko, ulos, 2, 3, 4, 5, 6, tauko. Ja nyt hengitä sisään oikein syvään, niin että rintakehäkin nousee. Ja puhalla ulos omassa tahdissasi. Ja palaa takaisin sinulle luonnolliseen hengityksen rytmiin. Hienoa. Tunne, kuinka olosi on keveä, rauhallinen ja rentoutunut. Nyt annan sinun hetkeksi nauttia tästä olotilasta ja kehosi rentoudesta. Koita päästää irti ajatuksista, joita nyt et tarvitse. Tämä on sinun hetkesi vain olla ja nauttia. Hyvä. Ainakin olet antanut itsellesi pienen tauon ongelmien ratkomisesta, ja se on arvokasta. Kiitos, että pysähdyit kanssani hengittämään ja meditoimaan.